7 hyppääjää jäljellä. Heistä seuraavana Itävallan Stefan Hornkaher. 7. Suurmäessä. Eilisissä harjoituksissa hyviä hyppyjä. Kolmannen kierroksen pisin hyppy yhdessä Haradan kanssa harjoituksissa. Hornkaher pitkä hyppy ja kaatuu. Kaatuuko vai pysyykö pystyssä tuo lumivalli ja teltta edessäni peittää juuri tuon kohdan alastulorinteestä, jossa Hornkaher käy selällään. Katsotaan vielä hidastuksesta uudelleen. Kädet eivät kyllä käy alastulorinteessä, mutta selkä taitaa sinne taipua. Tämähän on kuin limboa. Ja kyllä, kyllä, selkä käy. Ja nyt on tuomareilla tiukka paikka. Stefan Hornkaher, 98 metriä. Kolme tuomaria on ainakin jo antanut tässä kaatumattoman hypyn pinnat. Yksi tuomareista kaatuneen. Kaksi tuomaria katsoo sen kaatuneeksi. He ovat Otto Giacomelli Slovenia ja Suomen Erkki Mäntyniemi. He antavat 9,5, muut 16,5, 16 ja 17. Ja kuten näette, niin kyllähän tämä on kaatunut hyppy. Ei siinä mitään ole. Selkä osuu maahan, joten tämä itävaltalaisyleisön vihellyskonsertti on turha. Mutta